Terve saha-ihmiset! Siinä meillä on ehkä kaiken käytetyin isoissa sahoissa pyörivä vetoratas, eli iso 3/8 8-lovinen. Mutta sitten ihan verrokiksi, kun mennään vähän vielä isompiin, niin voi tulla tämmösiä. Ja tuo ylimmäinen on verrokiksi tolle, niin se on 404, 7-lovinen, millä esimerkiksi 880 tulee vakiona. Sitten kun siirrytään kilpasahailun maailmaan, niin sitten siellä pyöritetään tämmösiä. Eli tässä mulla on sitten maailman suurimman sarjavalmisteisen sahan kytkinrumpu. Ja siellä voi sitten pyöriä vaikka tämmönen. Voimaahan se vähän tietysti kysyy.